robotit toimii. Kiitos. Kärppien päävalmentaja Lauri Marjamäki, kommentit pelistä. Ensinnäkin onnittelut Ollille ja KK:lle, pelaa upeata lätkää ja jo toista vuotta, ja ei sattuma, että oli viime vuonna neljän joukossa. Että todella esimerkille, mitä hyvä joukkuepelaaminen on, ja Olli mun mielestä niputti tuo tämän päivän peli ja koko ottelusarja hienosti. Ja meille niin 10 kuukautta sitten aloitettiin paljon uusia pelaajia ja vaikeita oli oikeastaan syksy ja sinne joulu tammikuun alkuun asti, ja sitten sen jälkeen niin saatiin hommista kiinni ja lähdettiin tuloskunto oikeaan suuntaan, kunnes tuli 5 viimeistä runkosarjan peliä ja silloin oli pakko voittaa, niin silloin me ei pystytty ja otettiin 4 pistettä. Ja nyt oli pakko voittaa 2 kertaa, tai oli mahdollisuus voittaa, niin ei pystytty läheskään parhaampaan suoritukseen. Että miksi näin, niin sitten se on isompien analyysien aika, mutta kauttaaltaan, että ajatellaan, että mistä lähdettiin ja mihin päädyttiin, niin kyllä niin kuin visiot ja sanat ja muut niin oli kaukana teoista, ja mä kannan siitä ihan täydellisen vastuun henkilökohtaisesti, että yksi isoimmista pettymyksistä ja raskaimmista kausista, mitä on ollut, että kaikki lyötiin likoon, mitä oli, mutta ton enempää ei saatu, niin enemmän olisi pitänyt saada. Ja en tiedä, hyvällä fiiliksellä 10 vuotta sitten tulin Ouluun ja silloin sanat muuttu teoiksi ja nyt tulin yhtä innoissaan, mutta kyllä niin kuin ilo on kaukana tällä hetkellä, että tosi pettynyt, mutta taas niin tämä on urheilua ja kaikille kiekkoihmisille ja Seemoren katsojille niin jännittävää kiekkokevättä ja Oulu hiljenee. Kiitoksia molemmille ja KK:lle tsemppiä jatko. Kiitos paljon. No niin.